Mitä mä ootan somekämpiltä, niin kauheasti taas uusia ideoita siihen oman työn kehittämiseen ja sit toisaalta... Miten me voidaan tehdä niiden nuorten elämästä vähän parempaa sen somen tai pelaamisen tai teknologian avulla? Ja somekämpissähän on porukkaan viitaten aina parasta se, että pääsee juttelemaan muiden ihmisten kanssa, jotka ymmärtää, mitä minä sanon. Tuntuu, että semmoinen aika hyvä fiilinki on ollut ryhmissä, jos tämmöistä 10 vuoden takasta mahtavaa muotisanaa käytetään, niin hyvä fiilinki on kyllä ollut ympäri ryhmiä. Että ympäri Suomen oli meillä porukka siinä, niin siitä sai ihan hyviä ajatuksia itselle ja oli semmoista niinku hyvää keskustelua, että innosti kyllä kovasti. Tämä on sellainen kiva irtiotto aina siitä arjesta, että pääsee samojen asioiden äärellä painivien ihmisten kanssa vaihtaa ajatuksia. On pohdittu tosi paljon sitä, että okei, tässä on nämä välineet ja tässä on nämä menetelmät, mutta miten se, niiden kautta voi auttaa nuoria ja kohdata niitä. Musta niin kuin ehkä paras semmoinen yksittäinen lausahdus, minkä on kuullut niin kuin osallistujalta, niin on ollut semmoinen, että niin kuin, tässähän heräsi taas työmotivaatio. Että niin kuin selkeästi on myös löydetty uutta virtaa omaan tekemiseen ja saatu niitä uusia ideoita ja varmaan se on kyllä auttanut, kun on oikeasti konkreettisesti päästy niitä tekemäänkin ryhmissä yhdessä.